Ei kilpailu. Naiset jatkavat seuraavaksi eri tason nojapuille. Tässä on Kiira Kokko, joka on ollut mukana myöskin MM-kilpailuissa maajoukkueessa. Teki siellä Tanskassa pisteet 11-22-5, joten tänään on kyllä parannettavaa. Hienosti alkaa Kokon sarja. Siinä alkuun nähtiin Sapotsnikovaa frittialaiselta yläaiselle. Nyt myötäjättiläinen koko kierteellä, josta suoraan katse. Kokko oli kolmanneksi paras eilisessä karsinnassa, eilisessä ottelussa, pisteen 12-7-5-0. Alastulo epäonnistuu, mutta muuten esitys on pirteä ja sillä taistellaan tänään jopa mitallisijoista. Tässä nähdään vielä jalkapohjapyöräyksen kautta yläaisalle. Nyt jättiläinen koko kierteellä, josta suoraan katse. Tässä vielä Kokon alastulo, joka pyörii hieman liikaa, siitä korjausaskeleet taaksepäin. Kokko saa nojapuilta 13-5-5-0.